tulee sitten kokoukseen jälkikäteen, niin, Joo. niin. Tehdään niin. Jes, aloitellaan vaan. Mun nimi on tosiaan Mäkisen Atte ja tuun firmasta nimeltä Moretime. Me Moretimella tehdään hallinnon prosessien automatisointia ja yritetään antaa lisää aikaa sinne ihmisten arkeen, että tehtistä tehdä sitten teille merkittäviä asioita. Ja sitten meillä on Microsoftilta Vesa mukana täällä myös tänään. No niin, terveys vaan kaikki. Microsoftilla toimin tosissaan Industry Executivena. Se tarkoittaa oikeastaan suomeksi sitä, että vastaan tästä suomalaisten koulujen edupuolella tehtävästä yhteistyöstä. Ehkä paremminkin voisi sanoa, että on toimiala-asiantuntija, melkein ehkä minua enempi tässä voisi niin kuin kuvata. Jes, hyvä. Ja tänään tosiaan olisi aiheena se, että pohditaan vähän sitä ylipäätään, että miksi tämä automaatio nyt on pinnalla ja miksi sitä kannattaisi ehkä pohtia, ottaa käyttöön yrityksissä ja Vesa kertoo vähän siitä, että miten se siellä edupuolella näyttäytyy, se potentiaali ja hypätään sitten ihan syvään päätyyn ja hypätään tuonne Power Platform-maailmaan, katsotaan, että mitä se oikein on, mikä se Power Platform on, mitä on low code, mitä hyötyjä sen käyttöönotosta on ja sitten katsotaan vähän käytännön esimerkkejä, mitä me ollaan Moretimella tehty ja hypätään sitten sinne opetuksen pariin myös, eli pohditaan vähän sitä, että miten tällaiset ratkaisut ja keissit, mitä me nyt esimerkiksi ollaan tehty, niin voisi istua sitten omassa mallissaan sinne opetuksen pariin. Mutta lähdetään vaan liikkeelle tuonne chattiin, rohkeasti laittakaa kysymyksiä, jos tulee mieleen, niin käydään niitä lopuksi sitten läpi ja kaikilla pitäisi olla myös mikrofoni sallittuna, eli jos tulee jotain, mitä haluatte kysyä, niin rohkeasti voitte väliin huikata, niin voidaan ottaa se sitten. Mutta lähdetään tuosta liikkeelle. Niin tuossa on kuva meistä Moretimesta. Miksi olemme olemassa, niin meidän tavoitteena on tuoda lisää aikaa merkityksellisiin asioihin sinne meidän asiakkuuksiin ja halutaan pyrkiä siihen, että meidän asiakkaat tunnistaisi ne niiden omat prosessit, että mihin sitä aikaa siellä arjessa oikein kuluu ja sitten pohditaan yhdessä, että miten tällaiset mikrotyökalut voisi auttaa siinä arjessa niiden rutiinitöiden automatisoinnissa. Meitä on tällä hetkellä 11 ja pyritään haastamaan tällaisia jättisuoria IT-taloja sillä, että meidän kanssa kun lähdetään liikkeelle, lähdetään aina pienesti liikkeelle, katsotaan yksittäisiä prosesseja ja lähdetään testaamaan, saataisiko niitä automatisoitua ja kun niistä konkretisoituu se hyöty, että hei, tämähän oli meille hyvä, jotta tästä oikeasti saatiin hyötyä, niin sitten ehkä pohditaan sitä, että otetaanko jotain uusia keissejä. Eli tässä meidän maailmassa puhutaan just tällaisista muutaman tonnin keisseistä, mitä lähdetään ratkomaan, eikä tällaisista valtavista satojen tuhansien projekteista, mitkä ei koskaan tule päätökseen. Tuossa on muutamia meidän asiakkaita, mihin me ollaan tällä hetkellä tehty, ja se, mihin me ollaan nimenomaisesti fokusoiduttu, on toi niin kuin automaatiot tuolla Power Platformilla. Eli siellä on valtavasti työkaluja. Päästään tänään vähän kurkkaamaan tarkemmin sitä, että mitä työkaluja me sieltä käytetään, mutta se perusajatus on aina se, että pyritään niin kuin helpottamaan arjen työtä näillä automaatiotyökaluilla ja sitten se teknologiavalinta, mikä siihen sitten otetaan Power Platformista, niin ratkeaa aina sitten tapauskohtaisesti. Mutta eli meidän niin kuin intona on aina lähteä pohtimaan sitä automaatiota ja sitten teknologiavalinta tulee sen mukaisesti. Eli ei tehdä vain jotain appia sen olemassaolon iloksi, vaan sen takia, että se oikeasti auttaa ja tuo säästöjä ja tehokkuutta sinne arkeen. No sitten jos hetki pohditaan vähän niin kuin syvällisemmässä mielessä tätä automaatiota, niin McKinsey on tehnyt 2017 vuonna jo tällaisen tutkimuksen, että 50% nykyisistä työtoiminnoista voitaisiin nykyteknologialla vuonna 2017 voitaisiin jo automatisoida. Ja silloin ei puhuttu vielä mistään ChatGPT:stä tai
OpenAIsta tai Azure OpenAIsta, eli silloin oltiin huomattavasti kauempana kuin tänä päivänä, mutta se heidän ennustuksensa on se, että oikeasti niin kuin puolet työtehtävistä voitaisiin automatisoida. Ja tuon tutkimuksen mukaan he sanoivat, että sellaisia työtehtäviä, mitkä on 100% automatisoitavissa, niin niitä oli ihan muutamia prosentteja, mutta sitten jokaisen ihmisen siitä arjesta, just ne hallinnolliset rutiinitehtävät, datan siirto paikasta toiseen tai tarkistukset tai muut tällaiset, niin ne on sellaisia, mitkä varmasti tullaan automatisoimaan, että se kysymys on ehkä enemmänkin se, että kuinka nopeasti se automatisointi missäkin yrityksessä tulee tapahtumaan. Ja tuolla niin kuin kaupallisessa puolessa ja liiketoiminnan puolella, niin fakta on varmasti se, että ne, jotka onnistuneesti oikeasti säästöjä saaden saa automaatiota otettua käyttöön, saavat siitä enemmän aikaa tai kustannussäästöjä, niin voivat käyttää sen saman resurssin sitten vaikka omien prosessien kehittämiseen tai tuotekehittämiseen tai markkinointiin ja pärjätä näin sitten paremmin markkinassa. Ja sama varmaan niin kuin tässä edupuolessa, että jos opettajilla tai näitä opetustehtäviä tekevillä henkilöillä ei mene sitä aikaa siihen rutiininomaiseen näpyttämiseen, niin silloin se tarkoittaa sitä, että pystyttäisiin käyttämään enemmän aikaa oikeasti siihen niin kuin opettamiseen ja sitä kautta myös sitten saamaan parempia niin kuin oppimistuloksia ja myös menestystä sen kautta. No, meidän kanssa kun lähdetään pohtimaan sitten tällaista automatisoitavaa prosessia, niin meidän tavoitteena on auttaa tunnistamaan niitä prosesseja, eli ei tarvitse vielä osata sanoa, että voiko jotain automatisoida vai ei, mutta sitten kun päästään keskustelussa siihen, että on joku prosessi tunnistettu, niin nämä on ne seikat, mitä aina on syytä pohtia. Eli kuinka usein se prosessi toistuu, se voi olla ihan muutamienkin sekuntien prosessi, jos se toistuvuus on tosi suuri. Säännönmukaisuus, taustalla pitää aina olla jonkinlainen säännönmukaisuus, jotta se voidaan luotettavasti automatisoida. Usein organisaatioissa on haasteena tunnistaa se, että mikä se logiikka siellä taustalla on. Että se voi olla tosi monimutkainen ja sitten henkilö, joka on tehnyt sitä vaikka 10 vuotta, niin osaa sanoa sen sekunnissa, että mikä se vastaus on. Mutta sitten kun lähdetään oikeasti purkamaan asiaa paperille, että no miten se prosessi menee, tai että jos sinä olet pois töistä ja jonkun pitää saada prosessi tehtyä, niin mistä hän selvittää asian. Niin usein selviää, että no okei, no, että meillä on tällainen Excel, missä on vaikka kerrottu sitten, että kenelle tämä tiedosto pitää seuraavaksi lähettää tai jotain muuta, että ne usein sieltä selviää sitten kuitenkin. Merkityksetön tarkoittaa sitä, että se on työtehtävä, joka pitää saada tehdyksi, mutta kukaan ei sitä oikeastaan haluaisi tehdä. Ja automatisoinnin arvoinen tulee aina sitten viime kädessä pohdintaan, kun pohditaan, että no onko meillä tässä oikeasti business casea. Joissain asioissa sanotaan, että vaikka me tehtäisiin tietty prosessi kerran vuodessa ja siihen menisi koko päivä, niin se hyvin todennäköisesti on niin harvoin toistuu, että se ei koskaan tai hyvin pitkässä aikavälissä maksaisi itseään takaisin. Niistä voi olla, että sitä ei oikeasti kannattaisi automatisoida. Mutta sitten taas huomattavasti lyhyempi prosessi toistuu päivittäin, niin se helposti kertyy se aika ja kannattaakin lähteä jotain tekemään. Ja sitten me aina korostetaan just tätä niin kuin kustannussäästöä ja ajansäästöasiaa, mutta fakta on myös se, että myös tällaiset niin kuin laadulliset parantumiset, eli jos saadaan haettua automaatiolla tietoa paikasta ja syötettyä sitä ilman, että ihmisen tarvitsee sitä tehdä, niin virheiden riski on huomattavasti pienempi, jolloin myös sitten se kustannus sen virheen korjaamisesta pienenee, vaikka ne laadulliset mittarit ei ole suoraan osoitettavissa sitä hyötyä, niin ne on asioita, mitkä on hyvä pitää mielessä. Hyvä. No, tässä muutamia ajatuksia vaan täältä niin kuin tällaisista yleistä hallinnon prosesseista, että mitä voidaan automatisoida, niin ne on kaiken näköisiä erilaisia tarkistuksia. Hyvin tyypillinen on datan kerääminen eri järjestelmistä, erilaiset kirjaukset, analyysit, tietojen haku ulkoisista portaaleista, niin mahdollisuuksia on niin kuin tosi paljon ja tänä päivänä just
rajapintoja on valtava määrä valmiina järjestelmissä, jolloin se niin kuin tiedon kysely ja tarkistaminen on yllättävän yksinkertaista, eikä tarvita sitten mitään sen syvällisempää niin kuin koodikehitystä tai muuta, että saadaan joku yksinkertainen prosessi tehdyksi. Hyvä. No sitten heitetään puheenvuoro vähäksi aikaa Vesalle, niin pohditaan vähän tätä edupuolen potentiaalia. Joo, kiitoksia. Tuossa oli hyviä pointteja, mitä jo nostitkin esille, ja varmistan vielä, että näkyyhän minun näyttö sinne, tämä vakkarikysymys. Näkyy, kyllä. Hyvä juttu. Kiva kuulla. Joo, eli jos hyppään vähän tänne edupuolelle, että mitä nämä käytännössä sitten voisi olla. Otan ehkä ihan tämmöisen ensimmäisen, että miksi Microsoft tällaista tekee, niin tuossa on meidän toimitusjohtaja Satajan Nadelan kuva, ja kun hän tuli Microsoftille, niin hän toi tällaisen vision tai mission paremminkin meille, että miten me voitaisiin jokaista oppilasta tai oikeastaan henkilöä pääsemään parempaan lopputulokseen, saavuttamaan enempi. Me toki sitten koulupuolella ollaan tämä väännetty tähän oppilas- ja opettajanäkökulmaan. Ja yksi hyvä konkreettinen esimerkki nyt, jos te katsotte tätä mun esityksen alaosaa, niin siellä kulkee koko aika simultaanitulkkaus, nyt tässä tapauksessa englanniksi, voisi olla jotain muutakin. Kaikki nämä, mistä Attikin tuossa äsken kysyi, niin sielläkin on nimenomaan se näkökulma siinä teknologiassa ja siinä softassa, että miten voidaan tehdä tästä arkipäiväisempää ja helpompaa ihmisille käyttää. Opetussuunnitelmassa on vähän ollut tällainen niin kuin ajatus siellä taustalla tässä tällä hetkellä käytössä olevassa opetussuunnitelmassa, että ikään kuin opetetaan kaikki koodaamaan. Ehkä voitaisiin vetää viiva siihen päälle ja ehkä olisi parempi alkaa puhumaan, että nyt kannattaisi jokaista tehdä tämmöinen low-code kehittäjä. Eli kuka tahansa pystyy alkaa tekemään tämmöisiä erilaisia automaatioita, niin kuin tuossa Atti jo kuvaskin. Ja tuossa mä laitan tänne chattiin jakoon. Meillä on tämmöinen kuin Case Kempele. Tuo löytää YouTubesta Kempele ja Power Apps hakusanoilla tällaisen videon, jossa jo 5-luokkalaiset oppilaat ovat tehneet heidän tarpeisiinsa liittyviä tämmöisiä automaatioita, taikka siellä nyt on erilaisia harrastepäiväkirjoja ja kerätään tuloksia, vaikka pesäpallo. Joku poika siinä harrasti pesäpalloa, niin hän keräsi sinne omaa dataa, että miten hän kehittyy. Mä pistän sen tuosta sitten tuonne chattiin hetken päästä jakoon. No, jos otetaan pikkasen sitten vielä näkökulmaa tuonne niin kuin vähän sinne isommalle, eli sinne opetuksen järjestäjien tasolle. Olen tätä kuvaa näyttänyt aina tuonne opetuksen järjestäjien sinne johdolle, että tavallaan tänä päivänä on tarkkaan mietittävä, että mihinkä ne rahat laittaa, kun sitä liiemmin ei ole. Että tällaiseen custom-kehitykseen ei taho millään niin kuin enää riittää resurssit. Se vie, niin kuin Atte tuossa hyvin sanotkin aluksi, että miksi te olette tärkeä kohta tässä markkinassa juurikin se, että nämä on edullisia, nopeita ja halpoja toteuttaa. Toki noita tuommoisia pitkälle meneviä niin kuin tuotekehityksiäkin tarvitaan, siitä tässä ei ole kysymys, mutta monesti ne on semmoisia, riittäisi semmoinen pienempikin. Ja sitten on ihan oikeasti, meillä on Suomessa iso tekninen pula osaajista, teknistä kehittäjistä on pulaa. Tämä on ihan oikeasti kiva fakta. Tuossa Gartner, sä kerrot McKinseystä, niin tässä on Gartner arvioinut, että 70% organisaation kehittämistä uusista sovelluksista hyödyntävät tämmöistä low-code kautta no-code-teknologiaa vuoteen 2025 mennessä. Mielenkiinnolla jäädään odottamaan, että toteutuuko toi. Itse uskon, että toteutuu. No sitten se hyvä kysymys on, että mikä oikeasti vie meidän aikaamme. Ja niin, mä en ehkä lähde enää tätä tavallaan kertaamaan, mikä Atte tuossa sanoitkin. Mä jotenkin itse koen, että koulu on ehkä se paikka, se maailma, missä vähiten ollaan automatisoitu erilaisia asioita. Oma tausta tulee sieltä koulumaailmasta, 25 vuotta siellä toimin ja kun tänne Microsoftille hyppäsin, niin vähän oikeastikin niin kuin havahduin ja säikähdin ja oikeastaan vähän petyinkin siihen, että tuli vähän semmoinen huijatuksi tullut olo, että en ole tiennyt, että on tällaista teknologiaa oikeastaan olemassa. Ja se syy varmaan on se, että me ollaan totuttu tekemään ne asiat sille niin kuin rutiininomaisesti. Ne on juurikin hyvin, Atte kuvasi tuolla, että niitä ei kukaan halua tehdä, mutta ne on niin kuin melkein pakko tehdä.
Ja tällaisia, mihin näitä aikaa menee, niin tuossa nyt joitain niin kuin, tavallaan niin kuin dokumentoitu hallinnolliset työt, dokumenttien käsittely, ylipäätään paperin pyörittäminen, kirjaaminen paperilta koneelle, raportointi, ja sulla varmaan tulee jo mieleen jotain. Ja jos tulee, niin pidä se mielessä ja anna sen lähteä sen asian kypsymään, että mikä siinä on sellainen kohta, mitä siitä voitaisiin automatisoida. Mä tein tähän tämmöisen koosteen, mitä mä olen, kun tuolla asiakkaissa kuljen, niin minkälaisia tarpeita sieltä niin kuin nousee esille. En valitettavasti kaikkia ehdi tässä nyt käymään läpi, mutta otan muutaman tuolta noston. Eikä ainakin tuollaiset niin kuin tilaukset, raportit ja talouden suunnittelu. Tuolta talouden suunnittelun näkökulmasta ehkä voisi nostaa sellaisen, että koulussa kun rehtori suunnittelee, tämä nyt tulee tuolta perusopetuksesta paremminkin tämä esimerkki, kun rehtori suunnittelee lukujärjestyksiä, niin tosiasiassa hän sijoittaa 60 minuutin tai ehkä joitain muita aikajaksoja, mutta tosiasiassa se mikä merkkaa on eurot. Ja tätä mä olen aina pohtinut ja monet rehtorit toivoisivat, että kun hän sijoittaa sen tunnin sinne lukujärjestykseen, niin hän samalla tietäisi paljon se maksaa. No sitten toinen täältä ehkä tuo oppilaan läsnäolon todentaminen. Millä me voidaan todentaa se, että siihen menee opettajien kertomaan mukaan 5-10 minuuttia, kun merkataan sinne Wilmaan, ketkä on paikalla. Ja se on vuositasolla, jos leikitään, että se on niin kuin 7-luokkalaisilla vaikka 5 minuuttia joka oppitunti, niin mä lasken, että tämä on 5,5 viikkoa vuodesta, mitä menee pelkästään siihen Wilman merkkaamiseen. Enkä mä nyt uskalla sanoa, että kaikki se aika säästetään, mutta jos sitä puoletkin säästettäisiin. No sitten siellä on ehkä tämmöinen tiedon kokoaminen useammasta sovelluksesta on yleensä sellainen, tämä menee ehkä tuonne opetuksen järjestäjälle, mutta miksei rehtorillekin. Tehdään lukuvuosisuunnitelmia, laaditaan, ihmiset toimittaa tiedon erilaisessa muodossa ja se vie joltain ihmiseltä kohtuuttomasti aikaa, kun hän tekee koosteen siltä. Pedagogiset asiakirjat nousee usein, siellä on paljon rutiininomaisia suoritteita, miten tuohon voitaisiin tuoda joku työkalu, joka helpottaisi noiden tekemistä. Sitten on tietenkin uuden työntekijän perehdytys ja sijaisten hankinta ja tällainen. Meillä on muun muassa yhdessä oppilaitoksessa onkin nimenomaan nyt testattu että kuinka paljon, tai oikeastaan se lähti siitä, että yhdeltä sijaisen hankkijalta meni puolet viikosta, kun hän tuommoisen kohtuu isoon koulun hommas ja perehdytti sijaiset. Niin kuinka tästä 2,5 päivästä voitaisiin vaikka säästää 1 tai 1,5 päivää sillä, että se automatisoidaan se koko prosessi. Ja sitten tuolla on erilaisia sidosryhmien kanssa tehtävää yhteistyötä, tilataan ehkä retkieväitä tehdään tai tilataan kokouksen erilaisia tarjouluja. Asia, joka ärsyttää tehdä, se on pakko tehdä, mutta se vie ehkä se 5 minuuttia siitä joka päivä työajasta. Sitten koulun näkökulmasta arjen sujuvuuteen liittyvät kaikki laitevaraukset, tilavaraukset, niin edelleen. Tämä lista on ihan loputon. Takaisin Atte sulle heitä täältä. Tässä oli niitä mun ajatuksia, mitä nämä voisi olla. Jes, kiitos paljon. Hypätään tuonne teknologian maailmaan ja lähdetään katsomaan, että no mitä tämä low code oikeastaan on ja miksi siitä puhutaan. Eli katsotaan, jako teiltä ilmeisesti puuttuu vielä. Joo. Kokeillaan uudestaan. Tai nyt hävisi, äsken oli, mutta nyt hävisi. No niin, tuliko nyt näkyviin? Yes. Hyvä homma. Niin miksi Microsoft ja miksi muutkin tahot tätä low-code-maailmaa on tuoneet hyvin vahvasti esiin, niin on se, että joo, meillä on faktana kehittäjistä pulaa niin kuin maailmassa, jolloin kaikkea ei millään ehditä tehdä sen puolesta, mutta myös Microsoftin vahva näkemys on se, että jokaisesta työntekijästä itsestään voisi tulla tällainen kansalaiskehittäjätyyppinen, eli siihen, kun verrataan vaikka tähän päivään, että paljon käytetään Exceleitä tai Excel-makroja, mitkä on ollut olemassa jo vuosikymmenet, niin jos osaa tehdä Excel-makroja tai Excelin kaavoja, niin ihan varmasti osaa tällaisella low-code-alustalla tehdä myös sitten oman appinsa.
Ja tässä ajatuksena on nimenomaisesti se, että kuka tahansa organisaatiossa, kun keksii idean, niin voi lähteä sitten kokeilemaan, että no saataisiko me tämän vaikka nykyisen vanhan lomakkeen tai Excel-taulukon sijaan tehty tällainen appi, johon pystyttäisiin sitä dataa keräämään. Ja tässä on muutamia noita lukuja laitettu ja itse nähnyt hyvin vahvasti tämän low-code-maailman puolen tässä, niin se on myös niin kuin kustannuspuolelta, kun lähtee pohtimaan asiaa, että sanotaan, että jos niin sanotusti pitkästä tavarasta, eli koodikehityksen lähdetään tekemään mitä tahansa appia, niin sanotaan, että 2 päivässä ei saada mitään aikaiseksi. Puhutaan yleensä viikkojen tai kuukausien kehityksistä. Ja näin ollen tällaisessa hallinnon prosessissa tai taustalla tapahtuvassa prosessissa, niin se kustannus on aina niin suuri, että sitä ei kannata koodityönä lähteä tekemään, jolloin sitten sitä ei tänä päivänä ole niin paljon tehty, mutta sitten näillä low-code-työkaluilla, jos pystytään saamaan aikaan niin kuin muutaman päivän kehityksellä oikeasti toimivia appeja ja automaatioita, niin silloin se niin kuin hyöty-kustannussuhde alkaa olemaan sellainen, että oikeasti kannattaa jotain jo lähteä tekemään. Me kun lähdettiin Moretimen kanssa liikkeelle, niin pohdittiin ensin, kun me ollaan nimenomaisesti pohditaan sitä automaation näkökulmasta, että mikä otetaan meidän teknologiaksi. Otetaanko RPA, eli ohjelmistorobotiikan markkinajohtaja UiPath-tuotteeksi vai mikä, mutta päädyttiin ottamaan sitten Power Platform sen takia, että me nähtiin, että automaatio on paljon muutakin kuin nimenomaisesti se ohjelmistorobotti tai rajapintojen kautta tapahtuva automaatio. Niin täällä Power Platformissa on hyvin paljon vaihtoehtoja nimenomaisesti, että on se sitten Power App tai Power Automate tai jossain tapauksessa Power Virtual Agent, joka laitetaan sitten tekemään asioita. Ja sitten kun katsotaan vielä vähän niin kuin enemmän konepellin alle, niin kaikki Azuressa olevat niin kuin tekoälymahdollisuudet, valmiit tuotteet on sitten näiden automaatiotyökalujen käytettävissä ja siellä niin kuin samassa pilvessä, niin se helpottaa huomattavasti. No, me pureudutaan tänään vähän syvemmin näihin 3 teknologiaan. Nämä on meidän pääteknologiat, joita me käytetään. Kohta näette kaikista vähän tarkemman esittelyn ja sitten käytännön esimerkkejä, mitä me näillä kyseisillä teknologioilla ollaan tehty. Ja sitten katsotaan vähän, että no mitä se nyt voisi tarkoittaa tässä opetuksen maailmassa. Power Appit on siis yksinkertaisia appeja, joissa pystytään drag and droppaamaan pikselitasolla siirtämään kenttiä paikasta toiseen. Ajatuksena on se, että jos tänä päivänä on joku prosessi, jossa Excellä täytetään ja lähetetään sähköpostin välityksellä, saatika jos jossain on vielä paperi, niin tarkoitus on se, että laitetaan se sähköiseen muotoon. Se voi olla Power App, mikä on upotettu intranettiin, tai se voi olla Power App, mikä on upotettu Teamsiin, josta sen pyynnön pystyy sitten tekemään. Power Automate on tällainen pilviautomaatio, joka tarkoittaa sitä, että laitetaan erilaisia palikoita peräkkäin ja suoritetaan niitä työnkulkumaisesti. Tässä voidaan kysellä dataa järjestelmistä, muovata sitä, tehdä erilaisia hälytyksiä ja tässä ehtona on se, että pitää olla ohjelmistorajapinta, mistä sitä dataa saadaan kyseltyä tai toimintoa pystytään koventamaan. Ja sitten Microsoftin yksi uusimmista teknologioista, Power Automate Desktop, on siis ohjelmistorobotti ja usein törmätään järjestelmiin, jotka ovat vähän vanhempia. Ne on ehkä tulee olemaan käytössä vaikka vielä seuraavat 5 vuotta, että siinä ei ole tulossa ihan vielä uutta niin kuin, toiminnanohjausjärjestelmää tai muuta, niin silloin voidaan tehdä Power Automate Desktopilla mallintaa ihmisen tekemiä toimia, jolloin päästään sitten kiinni käytännössä mihin tahansa järjestelmään. No sitten jos pohditaan eka tästä automaatiosta vähän, että mitä tämä automatisointi oikein tarkoittaa, niin se nimenomaisesti on teknologian käyttöä niiden ihmisten suorittamien tehtävien automatisoinniksi. Ja tarkoitus on tehostaa toimintaa ja nimenomaisesti tuoda sitä merkityksellisyyttä. Ja vapauttaa aikaa niihin asioihin, mihin oikeasti ihmisaivoja tarvitaan. Tässä on eroteltu vielä nämä 2 eri termiä ja teknologiaa, eli toi Power Automate on tällainen DPA, Digital Process Automation,
joka tarkoittaa sitä juurikin, että on rajapinta, mitä kysellään ja kutsutaan ja sen perusteella tehdään toimenpiteitä. Eli kaikki tällaiset uudet järjestelmät pystyy toimimaan sen kanssa. Ja sitten jos on vanhempi järjestelmä, niin silloin pitää käyttää tuota RPA, eli Robotic Process Automationia. Tässä muutama hyvin yksinkertainen esimerkki, missä on käytetty Power Automatea. Tässä on käytetty talouden järjestelmää Business Centralia, tässä toisella puolella talouden järjestelmää Dynamicsia, niin sieltä kysellään dataa, tehdään erilaista koontia siitä datasta ja lähetetään sähköpostilla sitten henkilöille tiedoksi. Tässä tapauksessa nyt avoimista myyntilaskuista. Ja tässä toisella puolella tehdään erilaista täsmäytystä, haetaan CRM-järjestelmästä myyntitilausdataa, ERP-järjestelmästä dataa ja tehdään täsmäytyksiä ja lähetetään Teams-viestillä sitten tieto näistä. No sitten vielä tarkempi kuva Power-äpeistä jakaantuu kahteen osioon. Nämä Canvas-appit on juurikin tällaisia pikselitasolla saadaan määriteltyä, miltä ne näyttää. Ja sitten model-driven appit on tällaisia enemmän niin kuin formaaliin dataan, määrämuotoiseen dataan perustuvia appeja, joilla voitaisiin tehdä vaikka kokonainen toiminnanohjausjärjestelmä tai CRM-järjestelmä tai tosi monimutkaisia niin kuin business-logiikoita voidaan lisätä. Ja se voi olla kombinaatio myös näistä kahdesta. Ja sitten, jos me vielä pohditaan sitä ohjelmistorobotiikkaa, eli sitä kolmatta teknologiaa näistä, niin milloin sitä voidaan harkita käytettävän, niin jos on tällainen vanha järjestelmä, missä ei ole rajapintoja, se prosessin suorittaminen ei ole muuten mahdollista, tai se rajapinnan rakentamisen kustannus on niin korkea hyötyihin nähden, että sitä ei tulla koskaan tekemään, niin silloin ohjelmistorobotiikka on ihan hyvä vaihtoehto. No silloin, milloin ei tulisi käyttää, niin jos on uusi ERP käytössä, dynaaminen ERP, niin silloin ei ehkä ole järkevintä alkaa tekemään RPAlla, tai on rajapintoja, tai puhutaan tällaista niin kuin tosi suurien niin kuin massojen siirtämisestä, niin silloin pitää ennemminkin tehdä sitten kunnon integraatio, voin lähteä RPAlla tekemään asioita. Hyvä. No sitten voitaisiin seuraavaksi hypätä noihin esimerkkien pariin, eli seuraavaksi näytetään muutamia esimerkkejä, mitä me ollaan tehty meidän asiakkuuksiin ja sitten peilataan niitä vähän sinne opetuksen maailmaan. Lähdetään liikkeelle tuosta. Henkilön perustaminen järjestelmiin koskee käytännössä kaikkia organisaatioita. Eli kun uusi työntekijä tai teidän tapauksessa nyt voisi olla oppilas tai opettaja, niin kun hän saapuu, niin se perustaminen vie paljon aikaa HR:ltä, mutta sen lisäksi se vie paljon aikaa myös IT:ltä. Ja samoin siinä vaiheessa, kun joku henkilö lähtee, niin on hyvin tärkeää, että ne saadaan ne tunnukset suljetuksi ajallaan ja saadaan lisenssit päätettyä ajallaan, jotta ei käy niin, että lisenssit jää pyörimään tai pahimmassa tapauksessa käyttöoikeudet sitten järjestelmiin. Tässä kuvattu prosessi, miten se meni aiemmin täällä kyseisessä organisaatiossa, eli tunnustilaus saapuu, luodaan henkilö tuonne Azure AD:hen, tilataan lisenssit, odotetaan, että ne lisenssit saapuu, linkitetään lisenssit, lähetetään tunnukset sitten tiedoksi ja HR jatkaa sitten siitä ja luo henkilön ERPiin, ostolaskujärjestelmään, kirjautuu Edenredin portaaliin ja käy tekemässä tilauksen siellä, lisää käyttäjän työterveyteen. No se, miten me lähdettiin ratkomaan tätä ongelmaa, oli se, että tässä oli just useita eri järjestelmiä, mihin piti tämä sama data viedä, niin me lähdettiin siitä ajatuksesta, että data syötetään vain kerran ja automaatio on se, joka vie sitä eteenpäin. Eli tehtiin hyvin yksinkertainen Power App. Esihenkilö täyttää tämän kyseisen lomakkeen, täyttää ne kaikki perustiedot sinne, osoitetiedot, sitten henkilötunnukset, pankkitilitiedot ja sen jälkeen valitaan sitten, että
mikä on titteli, kuka on esimies, mihin osastoon, mihin kustannuspaikkaan kuulutaan, minkälaiset roolit tälle kyseiselle käyttäjälle annetaan ja mihin järjestelmiin ne annetaan. Ja sitten tuolla oli vielä erikseen valinta, että kuuluuko Edenredin tai Mehiläiseen. Tuolta kun esihenkilöstä painaa Create, niin tieto lähtee rajapintaa pitkin tuosta eteenpäin ja automaatio käynnistyy. Usein organisaatiot haluaa pitää jonkinlaisen kontrollin, että halutaan, että joku tarkistaa, että no saako tämä oikeasti lähteä vielä, niin Teams Card, seuraavassa esimerkiksi tulee myös esimerkki tällaisessa, on hyvä vaihtoehto siihen, eli sulle tulee Teams-viesti tai hyväksyjälle tulee Teams-viesti, jos näkyy ne perustiedot, mitä on määritelty, ja siinä kysytään, että hyväksy tai hylkää. Ja tämä tarkastaa, kun hän painaa hyväksy, niin silloin se automaatio sitten voidaan päästää eteenpäin. Eli jos on haluttu pitää tällainen välikontrolli. Mutta tässä tapauksessa, kun painetaan Create, niin eka Power Automatella, eli rajapintaa pitkin, perustetaan se AD-käyttäjä, tilataan lisenssi, kiinnitetään lisenssi, luodaan käyttäjä ERP-järjestelmään ja ostolaskujärjestelmään. Sitten noihin kahteen muuhun järjestelmään ei ollut rajapinnan kautta sitä tehtävissä, niin sitten me tehtiin ohjelmistorobotti, joka kirjautuu sinne Edenredin portaaliin ja käy syöttämässä sen uuden käyttäjän tiedot sinne ja samoin sinne työterveyteen. Niin näin ollen pystyttiin vapauttamaan sitten käytännössä se IT-puolen työtehtävät tältä osalta kokonaan. No sitten tullaan siihen tilanteeseen, että no mitä sitten, kun se henkilö lähtee pois, niin sama homma, mutta vastakkaisessa järjestyksessä. Päätetään työsuhde sieltä appista sen henkilön toimesta, joka tietää siitä, eli sehän on silloin se esimies. Ja Power Automate Desktop käy syöttämässä päättymispäivän portaaleihin, ja sitten Power Automate on se, joka sitten tekee sen rajapintaa käyttäen sen käyttäjän passivoinnin kyseistä järjestelmistä ja lopulta sitten passivoi sieltä AD:sta. No tässä havainnollistettu vielä, tuolla ylhäällä näkyy tällaisen ratkaisun kustannustaso, eli käyttöönotto oli 4 tonnin pintaa ja 100 € kuukaudessa, sitten ylläpito, ja tuolta alhaalta sitten näkyy just, että no minkälaista aikamääristä tässä tapauksessa puhutaan niin kuin vuositasolla tai useamman vuoden tasolla. Niin tällöin todettiin, että kannattaa lähteä tekemään ja hyöty tästä oli huomattu. Hyvä. Hypätään sitten seuraavaan, joka oli laskujen hyväksyntä. Tässä käytetään nyt nimenomaisesti sitten tuota Teamsia ja Teamsissa käytettäviä tällaisia adaptive cardeja sen tiedon hyväksyntään. Mutta aiemmin tosiaan prosessi tässä tapauksessa oli vielä niin, että niitä kierrätettiin paperilla. Monissa organisaatioissa ollaan päästy jo siihen, että kierrätetään täytettyjä Exceleitä, joka on jo paljon parempi, mutta siitä voidaan vielä viedä astetta pidemmälle. Eli kuka tahansa sieltä organisaatiosta, jolla tuli tällainen laskutustarve, niin hän täyttää pyynnön, on tulostanut sen, vienyt tässä tapauksessa allekirjoitettavaksi paperisesti, skannannut, lähettänyt talousosastolle. Ja sitten talousosastolla joku lähtee siitä liikkeelle, luo laskun sinne ERPiin, arkistoi sen pyynnön, lähettää laskun ja lähettää vielä kuittauksen sinne, että nyt homma on tehty. Niin tämä, miten me tätä lähdettiin ratkomaan, niin Teams oli työkaluna kaikille hyvinkin tuttu, niin sinne tehtiin upotettu PowerUp, josta pystytään suoraan tekemään sitten tällainen laskutuspyyntö. Eli siellä valitaan mikä asiakas, mikä päivä, syötetään ne rivit, mitä me ollaan tekemässä, ja kun tiedot on sinne syötetty, niin painamalla Submit pystytään sitten lähettämään se henkilön esimiehelle hyväksyntään. Ja tässä nyt tulee esimerkki tällaisesta Teams-hyväksynnästä, eli siinä tulee näkyviin ne tiedot, voidaan laittaa tarvittaessa PDF-ksi liite, hyväksyä voi antaa kommentin ja painaa hyväksy. Ja sieltä kun hän painaa hyväksy, niin tiedot viedään automaattisesti sitten sinne talousjärjestelmään ja ne tulee sen jälkeen sitten, lasku lähtee automaattisesti eräajolla. Mutta nämä tällaiset Teams-hyväksynnät ja niin kun
hyväksyntäkierron sähköistäminen, niin tämä on ollut tosi suosittu tämä Teams-työhyväksyntä siihen. Se on paikka, missä ihmiset ovat muutenkin päivittäin, niin se on helppoa, että ne tulee myös sinne, eikä niin, että ne on jossain erillisessä järjestelmässä, josta pitää sitten lähteä aina katsomaan, että onko tullut jotain. Ja toi varmaan Atte, niin kuin voisi soveltaa tuonne koulumaailmaan. Toki rehtoreilla on laskujakin hyväksyttävänä siellä, mutta yhtä lailla se voisi olla esimerkiksi opettajien sijaisuuksista päättäminen. Tehdään se päätös siellä Teamsissa, jolloin se automaattisesti menee ja se helpottaa sitä. Ei tarvitse kirjautua mihinkään järjestelmiin sen enempää. Joo, juurikin näin. Joo, sillä on paljon mahdollisuuksia tuolla ja sen saa tosiaan tulemaan Teamsiin, sen saa tulemaan myös sähköpostiin näkyviin, niin silloin siitä sähköpostista pystyy suoraan sitten hyväksymään tai hylkäämään ja sitten täällä talouspuolella tulee aina kysymys siitä, että no, miten näitä säilytään, niin kaikki tämä data tästä hyväksynnästä säilyy tuonne niin kuin Power Platformin dataverseen, niin jos joku tilintarkastaja sitä kysyy, niin ne pystytään sitten näyttämään, että kyllä, että tällä tunnuksella on hyväksytty. Tuossa oli listattuna sitten vielä tuon ratkaisun hintatasoa ja sitten vähän sitä, että mitä sillä saatiin aikaiseksi. Hyvä. Otetaan tuosta yksi hyvin yksinkertainen esimerkki vielä ja sitten hyvätään noihin opetuksen parin. Perehdytysoppaiden lähetys, hyvin yksinkertainen prosessi, mutta sellainen, mikä vaatii aktiivista toimenpidettä aina kun uusi henkilö tulee. Ja niin kuin automaatio on hyvin yksinkertainen asia, että väitän, että jokainen teistäkin pystyisi tällaisen itse tekemään ja ottamaan käyttöön. Eli niin yksinkertaisista asioista on kyse. Eli aiemmin oli niin, että henkilöstöhallinnolla oli tietyt dokkarit, joita kysyttiin esimieheltä, haettiin organisaation uusimmat oppaat, lähetettiin työntekijöille ja sitten kuittaus esimiehelle, kun homma on ok, niin tehtiin Teamsiin tällainen perehdytysoppaat-kansio, jossa on sitten roolin mukaisesti on yleiset dokumentit ja sitten on rooliin liittyvät dokumentit. Niin kun se uusi tunnus on luotu, niin se automaatio käynnistyy, hakee kyseisestä yleiset dokumentit kansiosta sekä roolimukaiset kansiosta kaikki tiedostot lähettää sähköpostilla sille käyttäjälle, niin kun saapuu töihin ensimmäisen kerran, niin kaikki on siellä kunnossa. Pystytään tekemään Power Automatella ja tämä on asia, mihin Office-lisensseilläkin pääsee varmasti jo käsiksi, joten tällaisen pystyisi itsekin kokeilemaan tehdä. Ja tuossa oli vähän koko luokkaa siitä, että kyseessä hyvin pieni, mutta niin kuin kiva helpotus siihen uuden työntekijän aloittamiseen. Yksi esimerkki kurkataan vielä. AI:sta puhutaan hyvin paljon tällä hetkellä. ChatGPT:stä puhutaan paljon. Sanoisin, että hallinnon prosesseissa 80% asioista olisi automatisoitavissa säännönmukaisella automaatiolla, mutta jossain tapauksissa tulee vastaan se, että tarvitaan oikeasti tekoälypohjaisia ratkaisuja, niin Azuressa on paljon valmiita tuotteita ja yksi hyvin mielenkiintoinen, mitä ollaan nyt tehty, on Azure OpenAI, eli sama teknologia ja kielimallit, mitä käytetään nyt vaikka ChatGPT:ssä, mitä varmasti kaikki ovat käyneet kokeilemassa, niin Azuressa se pysyy niin kuin se data siellä teidän omassa suljetussa ympäristössä. Ja tässä tapauksessa vielä on tehty niin, että on syötetty sinne teidän omaan Azureen omaa dataa. Eli tehtiin tällainen asiakaspalvelun parissa työskenteleville, että vanhoja tällaisia asiakaspalvelupyyntöjä syötettiin opetusdataksi sinne Azureen, jolloin ne pysyy sen organisaation omassa hallinnassa, ei lähde sieltä mihinkään ulkopuolelle. Niin nyt kun tulee uusi kysymys sinne asiakaspalveluun tietystä asiasta, niin he voivat kysyä tältä chatbotilta, joka sitten vastaa sen oman datan perusteella. Eli se ei käyttää samaa kielimallia taustalla, mutta se populoi sen tiedon niistä omista sisäisistä dokumenteista. Hyvä. Sitten hypätään sinne opetuksen pariin.
Eli ajatuksia vähän siitä, että no miten nämä teknologiat nyt voisi tässä opetuksen maailmassa soveltua. Muutama esimerkki, mitä tehtiin. No, tämä koulun talouden suunnittelu oli yksi asia, mikä tuli äsken tuossa esiin, ja sellainen, mitä jokaisen on varmasti jollain tavalla tarpeen harjoittaa. Ja just on erikseen lukujärjestelmiä ja palkkajärjestelmiä ja muita, mutta just se paikka, mistä näkisi kokonaisuuden, pystyisi suunnitella ja näkisi, että jos otankin nyt yhden uuden opettajan tai sijaisen, niin miten se vaikuttaa mun kokonaisuuteen, niin tähän havainnollistettiin tällaisella PowerUpilla, upotettavalla PowerUpilla, johon voitaisiin lisätä uusi opettaja niin, että taustalla laskenta tapahtuisi tämän teidän nykyisen Excel-pohjan tai sovelletun Excel-pohjan perusteella se, että no mikä se oikeasti on se kustannus siitä yhdestä oppitunnista. Eli se voitaisiin konfiguroida sinne taustalle, jolloin samaa dataa voitaisiin käyttää ja haetunnit voitaisiin hakea sieltä lukujärjestysohjelmasta ne tunnit ja tiedot, että mitä ne opettajat on opettamassa, ja sitten voitaisiin tehdä tällainen suunnittelenäkymä, jossa sitten nähtäisiin periodeittain, että henkilöitä on resurssoitu nyt tällä hetkellä, voitaisiin tehdä uusia versioita, nähdä, että jos muokataan tuntimääriä suuremmiksi tai pienemmiksi, niin miten ne vaikuttaa kokonaisuuteen. Ja voitaisiin lisätä uusia henkilöitä ja katsoa, että nyt kun lisään uuden henkilön, niin mistä minun pitää ottaa pois, jotta pysyn budjetin raameissa. Hyvin yksinkertainen esimerkki, mutta tuo just sitä PowerUpin helppoutta ja käyttöliittymän yksinkertaisuutta hyvin esille. Hyvä. Katsotaan vielä toinen esimerkki täältä opetusmaailman parista. Läsnäoloilmoitukset Wilmaan, eli tämä oli myös mistä Vesa puhui äsken, että jokaisen tunnin alussa menee 5 minuuttia siihen, että Wilmaan käydään merkitsemässä, että kuka oppilaista on paikalla, niin sitten kun tunteja paljon, niin tähän menee huomattava määrä aikaa, niin tehtiin tällainen esimerkki, että miten tämä nyt täällä niin kuin alakoulu kautta peruskoulumaailmassa voisi toimia, niin meidän ajatuksena olisi se, että jokaisen opettajan työpuhelimeen tehtäisiin tällainen yksinkertainen PowerUp, ja jokaiselle oppilaalle annettaisiin avaimen peräksi tällainen NFC-tägi. Ja kun oppilas saapuu sinne luokkaan, niin hän käy siellä opettajan pöydän luona näyttämässä sitä NFC-tägiä tuohon puhelimelle, ja samanaikaisesti kun hän näyttää sen siihen, niin taululle opettajan omassa näkymässä voisi olla tällainen leikkisä skriini, PowerUp-skriini, johon sitten listautuisi, että no ketä on tullut sinne, saapunut sinne tunnille ja kuinka monta siellä yhteensä on. Tai jos joku on ilmoittanut myöhässä, niin opettaja voisi hänen appistään itse merkata, että Eetu on tulossa myöhässä. Ja sitten kun kello lyö tasan ja tunti on alkamassa, niin tuolta kun opettaja painaisi lähetä Wilmaan, niin nämä tiedot, mitkä siihen mennessä on tänne listattu, niin automaatio sitten kirjautuisi taustalla sinne Wilmaan ja kävisi merkitsemässä ne oppilaat läsnä oleviksi tai myöhässä olleiksi. Niin tällöin saataisiin vapautettua siitä alusta aikaa ja myös se, että ei tarvitsisi kenenkään sinänsä käydä erikseen kirjautumassa tai syöttämässä mitään tietoa, vaan riittää, että se oppilas käy näyttämässä sinne opettajan PowerUppiin omaa tägiään, niin hän automaattisesti tulisi paikalla olevaksi. No sitten, miten lähtee liikkeelle, niin tapoja on monia. Jos on oma ajatus, että meillä on tällainen prosessi, niin voidaan lähteä katsomaan sitä läpi, että miten tätä voitaisiin automatisoida. Jos ei ole vielä mitään omia ajatuksia, niin ollaan vedetty tällaisia lisäaikaa arkeen workshopia, joka sisältää sen, että vedetään tällainen puolen tunnin setti, että mitä ne automaatiot on, ja sen jälkeen tämän kyseisen tiimin kanssa pidetään 2 tunnin workshop, jossa meiltä joku tulee vetämään
erilaisia harjoitteita ja tämän session tavoitteena on tunnistaa, mihin se aika kuluu arjessa. Ei tarvitse ottaa vielä kantaa siihen, että mitä voitaisiin automatisoida, vaan yhdessä tunnistaa, että mihin sitä aikaa menee ja porukan kanssa sitten yhdessä päätetään, että mikä näistä on oikeasti se potentiaalisin keissi ja sitten otetaan erillinen puolen tunnin setti, missä oikeasti ihan käytännön tasolla katsotaan, että näin tämä prosessi meillä menee. Ja tämän perusteella me tehdään sitten prosessikuvaus- ja ratkaisuehdotus tästä keisistä ja sen jälkeen pääsee sitten päättämään, että haluuko lähteä testaamaan tätä. Ja tuossa loppuu vielä, meidän nettisivuilla on valtava määrä niin kuin yleistä hallinnon prosesseista esimerkkejä. Siellä on aina myös hintahaarukka, niin saa vähän sitä käsitystä, että mitä tällaisen asian tekeminen maksaisi. Jos ette ole vielä itse kokeilleet Power Appeja tai Power Automatea, niin tämän slaidisetin vikoilla slaideilla on harjoitus, jossa pääsee harjoittelemaan oman ensimmäisen Power Automate-työnkulun tekemistä. Niillä ohjeilla pitäisi päästä maaliin asti ja tuosta löytyy mun ja Vesan yhteystiedot vielä, jos jokin aiheesta kiinnostaa, että haluatte lähteä katsomaan yhdessä tarkemmin. Sitten jos jollain on kysymyksiä, niin rohkeasti vaan ääneen, niin voidaan katsoa niitä läpi. Joo, siellä mä katselin, siellä ei ollut tuolla Q&A:ssa, ei ollut sinänsä vielä, eikä ollut tuolla keskustelupalstalla, mutta meitä on sen verran vähempi tässä webinaarissa, että avatkaa hei toi mikrofoni ja kysykää. Ja mä tiedän, Atte, voitaisiin me tietenkin tehdä silleen, että laitetaanko tässä vaiheessa nauhoitus pois, niin ehkä se monesti